Mulla on tässä kirjoitus, oma kirjoitukseni Facebookista siitä, kun mä oon jutellut shamaanien, näkijöiden ja medioiden ja noitien ja saatananpalvelijien ja spiritismin turvaajien kanssa Facebookissa. Ja siitä mä aion nyt kertoa jotain, kuinka heidän sanomansa muistuttaa hyvin paljon sitä sanomaa, johon me Jeesus uskovat turvaamme. Minkä ilmoituksen mukaan me ojentaudumme. Eli tähän. Se muistuttaa hyvin paljon tätä. Ennen kuin mä menen tähän kirjoitukseen, niin mä vähän kerron niiden sanomasta. Kiitos Jeesus, että autat ja siunaat ja muistutat niistä keskusteluista. Aamen. Esimerkiksi maan ulkopuoliseen elämään uskovat ihmiset. Mun täytyy nyt sanoa, että minä en usko, että maan ulkopuolella on elämää, sillä se on tämän vastaista. Jos maan ulkopuolella olisi elämää, no jätetään nyt se kertomatta, miksi siellä ei voi olla elämää, mutta miksi se elämä ei ainakaan voi ottaa meihin yhteyttä. Sillä se olisi ilmoitettu täällä. Sellainen tapahtuma mullistaisi koko ihmisen käsityksen omasta olemassaolostaan ja universumin, koko universumista. Jos sieltä tulisi ihmisen luo sivilisaation edustajat. Ensinnäkin, jos ne tänne tulisi, niin se olisi siis täällä ilmoitettu. Jumala on nähnyt kaiken, ja me ihmeteltäisiin, me uskovat, että miksei sitä ole kerrottu täällä. Miksei luomiskertomuksessa sanottu, että Jumala loi elämää myös muualle. Miksei sitä kerrottu? Nyt ne on tullut tänne. Me hämmennyttäisiin. Totuudessa ei kerrotakaan koko totuutta. Voiko tähän siis luottaa? Kyllä voi. Kyllä voi, koska siellä ei ole mitään muuta kuin avaruuden henkimaailmat. Ja ne valopallot ja ufot, joita ihmiset näkee, on siis avaruuden henkivaltoja, jotka esiintyvät avaruuden ulkopuolisena elämänä. Valehtelevat meille, jotta me uskoisimme johonkin ihmiskuntaa suurempaan. Jos he tulisivat tänne, niin heillä olisi meille jotain annettavaa tai otettavaa. He siis tulisivat joko auttamaan tai alistamaan. Palvelemaan tai hallitsemaan. Niillä olisi ylivertainen teknologia, johon me pääsisimme osallisiksi. Tämä kaikki mullistaisi koko ihmiskunnan elämä. Ja se on niin suuri tapahtuma, että se varmasti täällä ilmoitettaisiin. Ja se ilmoitettaisiin jo senkin takia, vaikka ei tapahtuisi mitään muuta kuin, että ne lentelisi meidän taivaalla. Ja me ymmärrettäisiin, että on jotain elämää. Ja se mullistaisi uskovien käsityksen totuudesta. Miksi sitä ei sitten täällä kerrota? Tulevaisuus alkaisi olemaan aika epävarmaa ja hataralla pohjalla, koska tähän ei enää voisi turvata. Miksi ne on täällä? Tulisi pelkoja. Mitä tulevaisuudessa tapahtuu? Mitä ne aikoo tehdä? Hyvin pelottavia asioita. Sen lisäksi Jeesuksenhan olisi pitänyt kuolla myös heidän edestään, koska he ovat hänen luomiaan. Ja yhtäkään olentoa Jeesus ei ole luonut robotiksi, eli automaattisesti palvelemaan häntä. Myös enkelit saivat valita ja heistä osa lankesi.
Eli Jeesuksen pitäisi kuolla, jos siellä on vain yksi planeetta ja siellä elämää, niin maan ihmisten ja sen planeetan puolesta. Jos siellä on enemmän, niin niitä kaikkien planeettojen elämän puolesta. Jos siellä on siis tällaisia ihmisiä tai olentoja, joilla on mieli, henki ja tomumaja, sielu. Jotka pääsevät ihmisen luo. No niin, siinä oli siis minun perusteluni, miksi se ei voi olla. Ja mielestäni turvaan tähän. Täällä ei ilmoiteta sitä. Luomiskertomuksesta puuttuu se osa. Mutta Eenokin kirjassa, nyt olen muiden kertomusten varassa. Mä olen lukenut Eenokkia jonkin verran, mutta en nyt muista löytäneeni siellä viittauksia rautaisiin esineisiin, jotka lentävät. Mutta jos näin on, että niitä on ollut menneisyydessä, niin ne on vain, saatana tekeytyy myös valkeuden enkeliksi, Jumalaksi, pyhäksi henkeksi ja Jeesukseksi. Niin eipä ole suuri temppu häneltä esiintyä metallipalana taivaalla. Tai valopisteenä. Näiden ulkoavaruuden elämään uskovien sanoma on se, että he ovat tulleet tänne pelastamaan ihmiseltä itseltään. Auttamaan ihmisiä. Mutta niillä on aina siinä sanomassa se, mutta he ovat tulleet myös puolustamaan ihmisiä, niitä pahoja avaruuden olioita vastaan, jotka haluavat tulla alistamaan maailmaa. Hyvän ja pahan taistelu. Kuulostaa aika paljon tältä. Ihmisen puolesta ja sitä vastaan. Kuulostaa ihan tältä. Tämä on sitä samaa ilmoitusta tässä. Hyvin paljon tämän mukaista. Ja ne hyvät ovat tulleet tänne siis pelastamaan ihmiskuntaa, paitsi ihmiseltä itseltään, myös niiltä pahoilta, jotka haluavat alistaa ja hallita. Ryöstää ja varastaa. Tuhota ja tappaa. Sitten on medioita, näkijöitä ja samaaneja. Ja heillä kaikilla on samanlainen sanoma. On henkivallat, se on hyvä ja paha. Hyvä tahtoo meille hyvää, paha tahtoo meille pahaa. On hypnoosi. Mä oon kuunnellut paljon hypnoosivideoita. En ole jutellut niiden kanssa, mutta niiden videoiden sanoma on se, että ihminen syntyy uudestaan. Joissain näissä, kun ihminen lasketaan hypnoosiin, niin se menee sinne vanhaan elämäänsä. Ja joissain, aika monessakin, aika usein, kuitenkin pienimmässä määrin, mutta se ei ole mitään harvinaista, vaan aika tavanomaista, niin siellä on sanoma, jossa menneisyyden elämässä ihmisiä hallitsi häntä tai heitä vahvempi olento, joka muistutti ihmistä. Ja aina näissä hypnooseissa, jossa mennään vanhaan elämään, niin se päättyy siihen, kun ihminen kuolee siellä vanhassa elämässä.
ja palaa lähettäjänsä luo. On siis jälleen jokin suurempi voima. Ymmärrys, mieli, Jumala. Ja kun hän on kuollut, hän menee tämän suuremman voiman luo, ja tämä suurempi voima kertoo tälle ihmiselle, joka nyt on kuollut, että miksi hänen pitää palata takaisin tänne maailmaan. Useimmiten ne elämät on ollut tosi kurjia. Kaikki on mennyt päin prinkkalaa ja sitten se menee sinne Jumalan luo ja Jumala lähettääkin sen takaisin ja kertoo miksi. Miksi sinä joudut menemään takaisin? Koska teit niin ja niin ja niin ja niin ja niin ja niin. Teit aina jotain väärin. Sitten se joutuu tulemaan takaisin ja sitten seuraava elämä taas. Se meneekin vähän paremmin, koska hän on ottanut oppia. Se ei enää ollutkaan niin kurjaa. Ja sitten taas palataan sinne. Ja taas sanotaan, että nyt sun pitää oppia vähän enemmän rakastamaan itseäsi tai läheisiäsi. Sun pitää oppia tekemään rajat omalle elämälläsi, ettei aina vaan miellytä toisia. Palaa takaisin. Ja taas se tulee sinne ihmiseksi tänne maailmaan ja vaeltaa sen oman elämänsä, joko ottaen opit vastaan tai unohtaen ne ja palaten takaisin. Ja vaikka ottaisikin opit vastaan, ei kuitenkaan tee niin hyvin sitä, kuin Jumala tahtoisi. Ja siksi hän on tänään katsomassa sitä hypnoosiaan ja kertomassa tätä meille. Tällaisia sanomia niillä siis on. Ja sitten heitä yhdistää sellainen asia, että he eivät ole valinneet tehtävänsä itse, vaan heidät on valittu. Tähän pitää nyt tehdä sellainen pieni ero saatanapalvelujien ja spiritismipelaajien kanssa, että spiritismissähän ihminen ottaa itse yhteyttä. Ja vasta sitten muodostuu suhde. Ja saatanan palvojat, heihin on toki saatana voinut ottaa ensin yhteyttä, ja sitten he ovat alkaneet palvomaan, mutta ainakin joskus se menee niin, että he alkavat ensin palvomaan, ja sitten vasta alkaa muodostua suhde. Mä menen nyt tähän mun kirjoitukseen. Olen keskustellut Facebookissa medioiden, näkijöiden, samaanien ja muiden ihmisten kanssa, jotka ovat yhteydessä henkiin. Yhteistä heillä on se, että he kaikki uskovat puhuvansa hyvien henkien kanssa, ja nämä henget tahtovat auttaa ihmiskuntaa. Yhteistä heille on myös se, etteivät he itse ole ottaneet yhteyttä henkiin, vaan henget ottivat yhteyttä heihin. Erikseen ovat sitten saatanan palvojat, jotka ottavat itse yhteyttä pimeyteen, ja erilleen laskettaviin kuuluvat myös spiritismin pelaajat. He kaikki ovat ottaneet ensin yhteyttä itse, ja vasta sitten on muodostunut suhde. Kuitenkin ensiksi mainitulla ryhmällä on siis yhteistä se, etteivät he ottaneet itse yhteyttä, ja siksi he eivät itse valinneet tehtävänsä, vaan heidät valittiin. Kuulostaako tutulta uskovien korviin? Nämä, jotka uskovat avaruuden nämä olentoja ottavat heihin yhteyttä, heillä on telepaattinen yhteys. He juttelevat niiden kanssa. Ne, jotka uskovat, että siellä on henkimaailma, joka juttelee, hekin juttelevat heidän kanssaan. Toiset sanoo, että heille tulee vahva tunne. Ja näille kaikille avaruuden asukkaille ja henkimaailmaan uskovien sanomissa on yhteistä se, että ihmiskunta on heräämässä. Ihmiskunta on kasvanut niin paljon, että heihin otetaan nyt yhteyttä. Yhteyttä on toki otettu aina, mutta nyt ihmiskuntaan otetaan yhteyttä kuin yhteen elävään organismiin. Ihmiskunta tulee heidän mukaansa nyt heräämään. Olemme astuneet aikaan, jossa tämä tapahtuu. Tämä on heidän sanomansa. Heidän sanoma on myös se, mitä lööpit kirjoittavat. Maailma on mennyt tosi huonoa jamaa, mutta toivo odottaa.
toivo puuttuu lööpeistä. Mutta lööpeissä kerrotaan, kuinka huonossa jamassa maailma on ja todennäköisesti vain pahenee. Mutta näiden sanomassa on, toivoa ei ole heitetty, vaan näin tämä pitää mennä. Ja toivo odottaa. Siellä odottaa valo. Eikö kuulosta ihan Raamatun ilmoitukselta, mutta vain uskoville? Näille kaikille on yhteistä on se, että tämä on koko ihmiskunnalle. Ja ihminen on astunut aikaan, joka on kovin pimeä, mutta vie meidät valoon. Kasvu. Tästä on niin kuin kasvu, ihmiskunnan kasvutarinaa. Ja nyt ihminen on valmis ottamaan vastaan nämä olennot. Tämäkin kuulostaa hyvin samanlaiselta Raamattuun uskovien sanoman mukaan, että meitäkin odottaa kirkkaus. Uskon kasvua. Uskosta tosin ei saa luopua, tai muuten kasvu loppuu, ja kirkkaus vaihtuu ikuiseen pimeyteen. Ja me olemme astuneet aikaan, jossa valhe tulee koko sen voimalla, ja useimmat luopuvat. Mutta kaikki, jotka eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, eli lähteneet vaeltamaan tämän mukaan, uskoisivat valheen ja tuomittaisiin kadotukseen. Tämän mukaan on siis kaksi joukkoa. On lampaat ja vuohet, uskovat ja uskottomat. Ja ne erotellaan. Mä luen tästä tämän lopun, niin päästään eteenpäin. Lopun äsken lukemastani kohdasta. Kuitenkin ensiksi mainitulla ryhmällä on siis yhteistä se, etteivät he ottaneet itse yhteyttä, ja siksi he eivät itse valinneet tehtävänsä, vaan heidät valittiin. Kuulostaako tutulta uskovien korviin? Johanneksen evankeliumi 15:16. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Että mitä ikinä te anotte isältä minun nimissäni, hän sen teille antaisi. Jeremia 1:5. Jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Ja ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin, minä asetin sinut kansojen profeetaksi. Tässä siis sanotaan, että tehtävä jokaiselle Kristususkovalle on annettu jo ennen meidän syntymää, sillä Jeesus on meidät valinnut. Se mitä auta Jeesus, aamen. Se ei ole siis, pelastus ei ole riippuvainen meistä. Vaan meidän, voi, tästä ei pitäisi nyt tulla, nyt mä meinaan sanoa asioita, jotka mun pitäisi myös pystyä avaamaan, ja mä oon tehnyt jo tästä opetuksia, ja jos mä nyt tän lähden puhumaan tähän, niin mä joudun myös kertomaan sen, ja se vaatii ihan oma opetuksensa, ja siksi jätän kertomatta. Kuinka on mahdollista, että ennen meidän syntymää meidät valittiin jo johonkin tehtävään. Eihän me oltu vielä valittu edes Jeesusta Herraksemme. Mutta se on sen verran tätä täytyy avata, että vaikka mikään ei ole ennalta määrättyä, on kaikki kuitenkin ennalta tiedettyä. Ja alusta asti, maailman luomisesta asti, on morsiammeen ja Jeesuksen luona ikuisuuden viettävien nimet kirjoitettu pelastuneiden elämänkirjaan. Jeesus siis tietää heidät jo ennen kuin ne on syntynyt. Siksi näitä tehtäviä on voitu antaa. Ja me olemme kuitenkin samanarvoisia Jeesuksen silmissä. Ja jos jollekin annetaan profeetan tehtävä, jollekin opettajan tehtävä,
ja jonkun tehtävään kuuluu uskonsa puolesta kuoleminen, niin ne ei ole yhtään sen vähäarvoisempia tehtäviä kuin katuevankelistan tehtävä. Tai ihan normaali riviseurakuntalaisen tehtävä, joka tahtoo tehdä sen, mitä Jeesus hänelle tehtäväksi antaa. Meitä kaikkia tarvitaan. Ja me ei saada pistää tehtäviä eri arvoon. Tai sitten me ollaan ylpeitä ja katsotaan nenänvarttamme pitkin toisia tehtäviä. No, mentiin nyt pahasti ohi aiheesta. Kiitos Jeesus, että autat mua pysymään tässä asiassa. Ryhmä, josta puhun, siis mediot, näkijät, samaanit. Ryhmä, josta puhun, uskoo siis henkien, enkelten tai maan ulkopuolisen elämän tahtovan käyttää heitä ihmiskunnan pelastamiseen. Tämäkin on tuttua uskoville. Markuksen evankeliumi 1.15. Ja sanoi, aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Meidän pitää siis uskoa Jeesuksen sanoihin, kun hän sanoo, pitäkää, joka minua rakastaa, pitää minun käskyni, ja joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Ja kulkiessaan Galilean järven rantaan hän näki Simonin, Andrean, Simonin veljen heittävän verkkoa järveen, sillä he olivat kalastajia. Ja Jeesus sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Markuksen evankeliumi 16.15. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo, se kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Pelastuksen sanomaa ihmiskunnalle. Jos me annamme evankeliumin sanoman muuttaa meidän elämäämme, me ojentaudumme sen käskyjen ja sanoman mukaan. Uskomme tähän, että tämä on meille parhaaksi annettu punainen lanka, jonka mukaan eläen, tahtoen elää. Vaikka emme siihen pysty, niin meidän pitää tahtoa elää sen mukaan. Ja kun emme pysty, niin rukoilemme Jeesusta apuun. Kukaan meistä ei mene taivaaseen synnittömänä. Kukaan meistä ei edes tunne kaikkia syntejä, mitkä Jeesus katsoo synniksi. Mutta Jumalan sana sen meille kuitenkin tavalla tai toisella ilmoittaa, ja Pyhä Henki opettaa. Ja näin me opimme tuntemaan Jumalaa. Kun puhun näiden ihmisten kanssa, jotka uskovat olevansa kirkkauden henkiolentojen käytössä, niistä hengistä, joiden kanssa he puhuvat, huomaan aina, että henkien tarkoitus on auttaa ihmiskuntaa ja yksittäistä ihmistä. Kuitenkin kun kysyn, onko olemassa myös pimeyden puoli ja puoli, joka tahtoo tuhota, tappaa, raiskata ja varastaa, vastaavat he aina. On olemassa myös pahoja henkiolentoja. Tämäkin on tuttua meille Jeesus-uskoville. Johanneksen evankeliumi 10.10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Tuo hahmo, josta Jeesus puhuu, on sielujen vihollinen, pimeyden ruhtinas saatana, joka on kaikkien valheiden isä. Johanneksen evankeliumi 8.44. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Hän on poistunut siis tästä, eikä palaa. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valehtelija ja sen isä. Mutta minua te ette usko sen tähden, että minä sanon totuuden. Samaanit, näkijät, mediot ja muut uskovat siis palvelevansa hyvää, mutta kun kysyn. Mistä tiedät, että kyseessä on hyvä enkeli tai henki, jos kerran pimeyden puolikin on olemassa? Eikö paha mielellään esiinny hyvänä, jotta saisi ihmiset valtaansa? Mistä tiedät, ettei henget, joiden kanssa puhut, ole valehtelevia henkiä, jotka todellisuudessa ovat niitä, joista sanovat varoittavansa? Tämäkin on tuttua meille Jeesus-uskoville. Toinen Korottolaiskirje 11.13. Sillä semmoiset ovat valheapostoleja, petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Eikä ihme,
sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Ei ole siis paljon, jos hänen palvelijansakin tekeytyvät vanhurskauden palvelijoiksi, mutta heidän loppunsa on oleva heidän tekojensa mukainen. Ei siis auta, että sanotaan, että me uskotaan Jeesukseen, jos teot puhuvat muuta. Pitää olla nöyrä Jumalan sanan edessä ja tahtoa vaeltaa tämän mukaan. Tai muuten ne teot puhuvat ihan muuta. Kyse on kuitenkin siitä, mistä puusta me syömme. Annammeko me elämässämme luvan langeta? Tämä on hyvä ja pahan tiedon puu, kielletty puuhedelmä, ja tämä hyvän puuhedelmä. Annammeko me itsellemme luvan vai olemmeko me varovaisia, että me lankea? Hedelmistä tunnetaan väärät profeetat, väärät opettajat, muka uskovat. Mutta hedelmistä tunnetaan myös opetuslapset. Kun tuon kysymyksen olen heiltä kysynyt, alkaa selittely ja selkeää tyydyttävää vastausta ei heiltä saa ja lopulta minut testetään. Siksi meille Jeesususkoville on annettu ohjenuoraksi Jumalan sana, jotta voisimme valheen henkeä totuudella vastustaa ja valheen hengen totuudella paljastaa. Johanneksen evankeliumi 17:17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. 1. Pietarin-kirje 5:6. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Ja Jumalan väkevän käsi on yhtä kuin hänen voimansa. Paavali opettaa meille, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Kun me nöyrymme evankeliumin edessä, me nöyrymme Jumalan voiman alle ja annamme Jumalan voiman muuttaa meitä, koska alamme vaeltamaan evankeliumin sanojen mukaan. Pitäen hänen käskynsä, roikkuen hänen opeissaan, vaeltaen hänen sanassaan, kaidalla tiellä, laveaa tietä vastaan. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiit, valvokaa. Olkaa raittiit. Kyse on raittiista opista. Kun me riipumme Kristuksessa, me roikumme hänen opeissaan. Tämä on rakkauden oppikirja ja jokainen oppi tästä perustuu rakkauteen. Siksi meidän pitää pysyäksemme rakkaudessa, pysyä hänen käskyissään. Valvokaa tarkoittaa sitä, että joka luulee seisovansa, varokoon ettei kaadu. Omaa vaellusta pitää valvoa, mutta myös nuhdella lähimmäisiä seurakunnassa, jos ne ovat poistuneet täältä. Jotta he voisivat takaisin tänne palata. Se on rakkautta. Olkaa raittiit, valvokaa teidän vastustajanne perkele, käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura etsien, kenet hän saisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa, tietäen, että samat kärsimykset täytyy teidän veljienkin maailmassa kestää. Mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Hänen olkoon valta aina ja iankaikkisesti. Tässä tämä sanoma, että mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teitä valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. On ihan sama sanoma, mitä näillä, kenestä mä puhun, on. Maailma on mennyt tilanteeseen, jossa odottaa kirkkaus. Maailma menee yhä sakenevaan pimeään, mutta tämä vahvistaa, tämä valmistaa ja lujittaa meitä sitä kirkkautta varten. Mutta kun Raamatun mukaan meidän pitäisi olla täällä pimeydessä uskollisia ja kuuliaisia, ja meidän uskomme tulisi perustua tähän, jotta meitä valmistettaisiin, tuettaisiin, vahvistettaisiin ja lujitettaisiin. Kun
maailma menee yhä vain kurjempaan jamaan. Oltaisiin valmiita sinne. Shamaanit, ja kun me tulemme Kristuksen kärsimyksistä osallisiksi, niin morsian koetellaan ja sieltä poistetaan kuona ja kuollut paino ja valheopettajat. Ja kaikki, jotka valhetta palvelevat. Eli eivät enää tahdo palvella totuutta, totuuden sanoman mukaan. Minä olen tie, totuus ja elämä, sanoo Jeesus. Eivät palvele totuutta totuuden oppien mukaan. Poistuvat täältä, eivätkä enää tahdo palata, vaan paaduttavat sydämensä. Useimmien rakkaus kylmenee, kun valheen koko voimalla valhe saa vallan. Tämä poistuu ihmisten sydämistä. Ja tämä tulee poistumaan myös maailmasta. Tähän ei saa kohta enää turvata. Tästä tehdään laiton. Kohta on sana, jolla ei ole alkua eikä loppua, vaan se toteutuu joskus tässä tapauksessa. Shamaanit, näkijät ja mediot eivät omista mitään, millä voisivat henkeen puheen totuudeksi vahvistaa, mutta meille Jeesususkoville meille on annettu Jumalan sana ohjenuoraksemme, jotta valheet ja sanomat korvasyyhyyn voisimme totuudella valheiksi todistaa. Saatana puhuu omaan tahtoomme ja lihaamme meidän mielenmukaisia asioita. Jumalan mielenmukaisia asioita vastaan. Elikkä kun saatana tulee, että onko Jumala tosiaan sanonut, että et saisi tehdä tota. Niin Jumala sanoo täällä, että kyllä minä sen täällä synniksi ilmoitan. Mutta meidän mieli on yhtä saatanan mielen kanssa. Koska se on helppo elämä. Ei haluta valita vaikeita asioita. Siksi mä voisin tähän lurittaa lyhyen, jos muistan sen. Se on Juliet Jonesin Sydämestä yksi kappale. Tai kohta. Se menee jotenkin näin. Helppo elämä. Prinsessalla. Asunto Pariisissa. Kauniit ystävät kutsukortteja lähettää. Sydänkassa kaapissa on monen lukon takana. Avaimet on kauan sitten kadonneet. Helppo elämä prinsessalla. Asunto Pariisissa. Kauniit ystävät kutsukortteja lähettää. Helppo elämä, rikas isä ja koiraa. Se on siis se, kun sydän pistetään kassakaappiin ja heitetään avain pois. Ei tahdota palata enää rakkauteen. Olemme paaduttaneet sydämme. Eli luetaanpas toi pieni pätkä, niin päästään tuohon Raamattuun. Miksi se on tässä? Samaanit näkijät ja mediot eivät omista mitään, millä voisivat henkien puheen totuudeksi vahvistaa, mutta meille Jeesususkoville on annettu Jumalan sana ohje nuoraksemme, jotta valheet ja sanomat korvasyyhyyn voisimme totuudella valheiksi todistaa. Saatana puhuu omaan tahtoomme ja lihamme tahtoon, meidän mielenmukaisia asioita, Jumalan mielenmukaisia asioita vastaan. 2. Timoteuksen kirje 4:1. Minä vannotan sinua Jumalan ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka on tuomitsevia, eläviä ja kuolleita, sekä hänen ilmestymisensä että hänen valtakuntansa kautta. Minä vannotan sinua. Kuuntele jokainen sana, mitä minä sinulle sanon. Minä vannotan sinua. Mene Kristuksen eteen ja lupaa tehdä näin. Saarnaa sanaa. Saarnaa totuutta. Saarnaa sanaa. Astu esiin sopivalla ja sopimottomalla ajalla. Nuhtele. Varoita, kehoita kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Mutta ole sinä raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelistan työ,
Toimita virkasi täydellisesti. Kukaan meistä ei täydellisyyteen pysty, mutta siihen meidän tulee pyrkiä. Ja aina kun huomaamme, että oppimme on omaamme, me myönnämme sen ja luovumme siitä. Jumalan oppien hyväksi. Synti pitää pystyä tunnustamaan synniksi, kun sellaisen omassa elämässämme synniksi Jumalan sanalla eli totuudella, jossa me pyhitämme, tunnistamme. Ihminen on ylpeä ja jokainen ihminen tahtoo olla jotain elämää suurempaa. Jokainen tahtoo olla valittu. Ja Jumalan sanan mukaan paljon on kutsuttuja, mutta harvat on valittuja. Ihminen on ylpeä ja jokainen ihminen tahtoo olla jotain elämää suurempaa. Jokainen tahtoo olla valittu. Siksi ihminen niin helposti uskoo pimeyden valheet, sillä pimeys puhuu ihmisen lihaan ja omaan tahtoon. Tästä Jeesus meitä varoittaa, kun puhuu ahtaasta portista. Ahdas portti on se hetki, kun aloitamme elämään pyhityksessä, eli totuudessa, joka on Jumalan sana. Meidän siis täytyy nöyrtyä ahtaan portin luona ja luopua omasta tahdostamme ja lihamme tahdosta, omasta tahdostamme, Jumalan tahdon hyväksi, ja aloittaa siinä vaeltaminen kaidalla tietä, laveaa tietä vastaan. Luukkaan evankeliumi 13:23. Ja joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. He eivät tahdo siis luopua omista opeista, omasta tahdostaan ja lihansa tahdosta, koska se tekee elämästä helpompaa, Jumalan tahdon hyväksi. Jeesus sanoi, että se, joka rakastaa veljeään tai sisartaan tai äitiään tai isänsä tai tytärtään, lapsiaan tai seurakuntaa tai ihan mitä tahansa enemmän kuin häntä, niin se ei kelpaa hänelle. Ei saa rakastaa lompakkoa, hienoa autoa tai helppoa elämää enemmän kuin häntä. Helppo elämä kutsuu meitä syntiin. Me teemme valintoja ja kompromisseja Jumalan sanan häviöksi. Me poistumme täältä, kun valitsemme helpompaa elämää. Meille ei ole luvattu mitään helppoa, vaan ahdas portti ja vaikea ohut tie. Matteuksen evankeliumi 7:13. Menkää ahtaasta portista sisälle. Ahdas portti on se tilanne, kun me jätämme oman tahdon ja lihan tahdon portin tuolle puolelle. Lähtien, nöyrymme siis siinä, Jumalan tahdon hyväksi, lähtien kävelemään Jumalan tahdon mukaista vaellusta ja rukoilen siihen Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumi 15, että jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Eli avunrukouksia kaidalle tielle, ei avunrukouksia lavealle tielle. Avunrukouksia Jumalan tahdon mukaiselle vaellukselle, Jumalan tahdon mukaisia rukouksia siis. Ei oman tahdon mukaisia rukouksia oman tahdon mukaiselle vaellukselle, vaikka nekin voi päällisin puolin kuulostaa siltä, että tässä rukoillaan nyt Jumalan tahdon mukaista rukousta. Mutta meidän tekomme sen määrittelee, millä tiellä me vaellamme. Meidän sydän, jos emme me tahdo kaikista synneistämme eroon, me tahdomme pitää niistä joistain kiinni. Ja koska ne synnit ilmoitetaan täällä, me vaellamme tätä vastaan. Olemme alkaneet saastumaan. Ja se lavea tie, jonka olemme valinneet, vie meidät kohti sydämen päädytystä, jos emme me käänny. Ja myönnä sitä syntiä synniksi ja rukoile myönnä Jeesukselle, että Jeesus, minä tiedän, että sinä tämän sanassasi ja totuudessasi synniksi ilmoitat. Minä tahdon Jeesus seurata sinua, mutta nyt tilanne on se, että minä en edes tahdo tästä synnistä eroa. Mutta minä rukoilen sinulta apua. Poista sinä, Jeesus, se. Minä en edes halua tästä eroa. Minä haluan, että sinä poistat. Anna minulle tahtoa luopua tästä, anna rohkeutta, anna viisautta ja poista sinä. Minä en pääse, koska minulta puuttuu jopa tahtotila.
Jeesus katsoo sydämeen ja katsoo, että onko tuo rukous rehellinen rukous, jossa oikeasti pyydetään multa apua. Ja jos se on, Jeesus ei enää lue sitä synniksi. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Kavahtakaa vääriä profeettoja, siis ihmisiä seurakunnassa ja kristikansan keskuudessa, jotka puhuvat tätä vastaan ja sallivat tämän vastaiset teot. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteista, mutta sisältävät raatelevia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Annetaan lupa kielletyn puun hedelmiä. Opetetaan omiaan Jumalan oppeja vastaan. Eli kun meille annetaan ymmärrys, että meidän oppi on omaamme, tällä, siitä pitää pystyä luopumaan. Tai muuten annetaan itsellemme lupa tähän. Unohdetaan pyhitys, joka on Jumalan sana ja totuus. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eli me tunnistamme heidän hedelmistään. Myös opetuslapset. He eivät salli tätä, vaan vastustavat saatanaa. Hellivät Jumalan sanaa sydämessään. Pyytävät siihen jatkuvasti apua ja viisautta. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjantappuroista koota viinirypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Niin te siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Tämä on Johanneksen ilmestyksen 15. Se kannattaa lukea. Siihen on tiivistetty koko evankeliumi sanomaan. Siinä sanotaan, että minä olen viinipuu ja isäni on viinitarhuri ja te olette oksat. Ja mitä niille oksille tapahtuu, ne, jotka ei pysy viinipuussa? Ne hakataan pois ja heitetään tuleen. Niiden loppu on, että ne poltetaan. Ja sitten Jeesus kertoo, kuinka me pysymme hänessä. Pitäen hänen käskynsä, vaeltaen hänen sanassaan, tehden sen, minkä hän käskee meidän tehdä. Sen Jeesus sanoo siellä, mä en muista nyt sitä kohtaa muuta kuin se, että se on Johanneksen evankeliumi 15. Jeesus sanoi, että sen suurempaa rakkautta ei ole kuin se, että antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos te teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Jeesus siis ilmoittaa siinä, kenen puolesta hän kuolee. Heidän puolestaan, jotka tekevät sen, mitä Jeesus evankeliumissa ja Jumala sanassaan käskee meidän tehdä. Kun meille Pyhä Henki ja Jeesus puhuu, niin he eivät puhu koskaan tätä ilmoitusta vastaan. Ne tehtävät pitää saada täältä tukensa. Mutta meidän vaellukselle, joka on laveaa tietä, niin vaikka ne tehtävät saisi täältä tukensa, niin Jeesus ei anna lavealle tielle tehtäviä. Eli jos me ajatellaan, että mun täytyy olla Jeesuksen käytössä, koska mä annan köyhille ruokaa seurakunnan kanssa jaan. Mutta jos meidän vaellus perustuu synnin hyväksymiseen edes itsellemme, emmekä tahdo siitä eroon, niin tälle vaellukselle ei Jeesus anna pyhiä tehtäviä, sillä sama puu ei voi kasvaa hyvää ja huonoa hedelmää. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet, ja sinun nimesi kautta ajaneet tulos riivaajia, ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Eli tässä hyviä tekoja tehneet ihmiset, jotka sanoivat uskovansa Jeesukseen,
Jumala ainoana poikana, joka lihaksi tuli, niin ajetaan ulos. Sinne, missä on itku ja hammasten kiristys. Seurakuntalaisia. Sinunkin seurakunnasta. Minun, jokaisen. Sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Joka siis tietää, että jokin synti ilmoitetaan täällä synniksi ja toimii tämän ilmoituksen mukaan, eli tahtoo siitä eroon ja rukoilee Jeesusta apua, vaikka ei siitä itse edes pääse. Rakentaa vaellustaan ja Pyhän Hengen temppeliä kalliolle, joka on Kristuskallio, koska rakentaa se tämän ilmoituksen mukaan. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, jokainen, joka tietää, että täällähän se synniksi ilmoitetaan, mutta mä en välitä siitä, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja sen sortui, ja sen sortuminen oli suuri. Johanneksen evankeliumi 10.1. Totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja ryöväri. Tämä on ovi. Kun me lähdemme vaeltamaan tässä, niin me lähdemme vaeltamaan pyhityksessä. Myöntäen jokaisen synnin synniksi, joka täällä synniksi ilmoitetaan. Pyrkien siitä eroon koko sydämestämme. Pitäen vaellustamme puhtaana. Ja jos lankeamme, tunnistaessamme sen lankeamiseksi, eli mädäksi hedelmäksi, kielletystä puusta, tunnustamme sen ja palaamme takaisin. Jos lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet, pyydämme anteeksi myös lähimmäiseltämme, jotta voisimme lähimmäisen rakkaudessa valtaa. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa ja lampaat kuulevat hänen äänensä, ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä he tuntevat hänen äänensä. Kyse on nyt siitä, että kun siellä Raamatussa sanotaan, että oli 100 lammasta ja yksi lähti heidän joukostaan omille teilleen, ja hyvä paimen tuli ja haki hänet. Jos tässä laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä, kuuntelevat hänen sanojaan. Niin jos tässä kohdassa nyt sanotaan, että yksi niistä lähti, niin hyvä paimenhan lähtee hakemaan häntä. Se on lähtenyt omille teille. Ja hyvä paimen tulee ja sanoo Jumalan totuudella, te eksytte, jos ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Eli se yksi on eksynyt. Hän on lähtenyt kirjoituksista pois tietämättään, koska ei tunne evankeliumia, joka on Jumalan voima. Ja nyt hyvä paimen lähtee ja sanoo hänelle, näin sanoo Jumala sinun vaelluksestasi. Kutsuu hänet takaisin. Osoittaa eksymyksen eksymykseksi ja synnin synniksi. Ja jos kerran hän on yksi niistä hurskaista, niin kuin oli aikaisemmin, kun hän oli niiden 100 hurskaa joukossa, niin hän palaa. Mutta jos hän ei palaa, se on hänen oma valintansa ja Jeesus ei pakota seuraamaan häntä. Menköön menojaan kohti sydämen paadutusta. Sillä pitää itseään viisaampana kuin Jeesusta. Sanoo Jeesukselle, pidä sinä omat oppisi, minä pidän omani. En enää seuraa sinua tämän opin osalta. Ja on lähtenyt lavealle tielle. Ja kuunnellut vierasta, saatanaa ja riivaajia. On valinnut omat oppinsa, jotka on yhtä kuin riivaajien opit, koska ne ovat tätä vastaan. Jumalan oppeja vastaan. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Tämän kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita ja ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole
heitä kuulleet. Minä olen lammasten ovi, ja tämä ovi täytti koko Jumalan sanan omalla vaelluksellaan, ja näin sana tuli lihaksi. Jeesus on totuus. Ja koska me seuraamme häntä, me tahdomme seurata niin kuin hän täällä vaelsi. Hän ei koskaan tehnyt syntiä lähimmäistään kohtaan. Siksi mekin tunnustamme sen, kun lähimmäistämme kohtaan syntiä teemme ja pyydämme myös lähimmäiseltä anteeksi, mutta myös Jeesukselta. Minä olen ovi, jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Ja siellä Johanneksen evankeliumissa luki, että sen suurempaa rakkautta ei ole kuin antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Ja tässä sanotaan, minä olen hyvä paimen ja hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Eli lampaat ovat heitä, jotka tottelevat Herransa Jeesusta Kristusta. Pitävät hänen käskynsä ja vaeltavat hänen sanassaan. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Kun seurakuntaan tulee tilanne, jossa vaikka seurakunnan papin hyvät ystävät ovat ajautuneet pienimmän seurakuntalaisen kanssa riitoihin ja seurakunnan papin hyvät ystävät alkavat painostamaan seurakuntalaista tekemään jotain, mitä hänen ei tämän ilmoituksen mukaan tarvitse tehdä, eikä hän syntiä tee, niin pappi helposti valitsee nämä ystävänsä ja se on heidän puolellaan. Susi on tullut, saanut papin ja hänen ystäviensä teot saastumaan. Pappi ei uskalla puolustaa sitä seurakunnan pienintä hyviä ystäviä vastaan. On tullut ihmispelko. Pappi lähti pakoon. Hänhän voi joutua riitaan hyvien ystäviensä kanssa. Ei sellaista ihminen tahdo. Sehän puhuu meidän lihaa ja omaa tahtoamme vastaan. Mutta silloin tämä rakastaa ystäviään enemmän kuin sitä pientä seurakuntalaista ja ystäviään enemmän kuin Kristusta. Kun hänen tehtävänsä olisi sanoa ystävilleen, että hei, nyt hei, riita poikkia, Jumalan sanaa väliin. Tuo pieni seurakuntalainen saa tehdä niin kuin hän tässä tilanteessa tahtoo. Ja te ette saa pakottaa tekemään sitä mitään, mihin hän ei tahdo tehdä, jos ei hän siinä syntiä tee, kun kieltäytyy. Esimerkiksi meidän varautuminen, minun vaimoni varautuminen, kiellettiin seurakunnassa 2016. Siitä tehtiin jopa lastensuojeluilmoitus. Mutta Jumalan mielestä minä sain ja vaimoni saatiin sitä tehdä. Mutta seurakunnan mielestä ei saatu. Ja papit ja seurakunnan vanhemmisto antoi tukensa tälle työlle. Meitä myös painostettiin eroamaan avioliitosta, joka just oli äsken solmittu, koska me heidän mukaansa riideltiin liikaa. Mutta me haluttiin niistä riidoista eroa, ja ajan kanssa onnistukin. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu eikä välitä lampaista. Tässä se tilanne just on. Jos pappi olisi alkanutkin puolustamaan meidän varautumista hyviä ystäviä vastaan, niin olisi tullut riitaa. Ja kun ei tähän pystynyt, niin hän haki vielä vanhemmiston tuen omille teoilleen. Vanhemmisto ei halunnut olla papin kanssa eri mieltä. Täällä oli pelkästään pieniä seurakuntalaisia. Ja nyt papillekin tuli sellainen tilanne, että nythän on oikeastaan jo mun palkka tässä vaarassa. Kun meni sotkemaan vanhemmistoa ja koko seurakunnan kerman tähän mukaan. Ei voi enää myöntää, että oikeastaan on hyvä, että ne ovat avioliitossa, älkää painostako niitä eroa.
Ne saavat varautua, jos haluavat. Jeesus sitten näyttää aikanaan, tuliko varautuminen häneltä. Olikin asetettu väärälle puolelle ja nyt jouduttiin pakenemaan. Ei voida enää myöntää näitä virheitä, koska koko seurakunta tuntee nämä teot. Ihmispelko on niin vahva. Nyt pelätään enemmän ihmistä kuin Jeesusta. Minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Me tunnemme Jeesuksen äänen, koska hän ei koskaan puhu tätä vastaan. Ja Jeesus tuntee omansa, koska me tahdomme vaeltaa tämän mukaan. Niin kuin Isä tuntee minut, minä tunnen Isän ja minä annan henkeni lammasten edestä. Kiitos Jeesus. Aamen.